Mutta mähän puhun siis hyvin pienestä asiasta. Elämästä. Elämästä. Siitä, miten meidän elämämme voisi olla helpompaa. Ja mä en tarkoita, että elämästä pitäisi päästä helpolla, tai sitä väittäisin, että tästä elämästä pääsee helpolla. Ja mitä se helppous on? Mä oon myös vähän tämmöinen sanojen silpoja, että mä mielelläni käyn läpi, mitä mitkäkin sanat kenellekin mahdollisesti voi tarkoittaa. Teidän ajatuksiinhan mä en pääse, enkä mä pääse kenenkään muunkaan ajatuksiin kuin omiini. Ja se, miten mä itse lähestyn elämää, on se, että mitä kaikkea minä voisin itse tehdä siihen, että mun elämäni olisi niin hyvää kuin se kulloinkin on mahdollista. Ja sen takia mä puhun tämmöisestä pienestä asiasta kuin elämä, koska mä en henkilökohtaisesti osaa jakaa elämääni semmoisiin kaistaleisiin, että mikä on työ minää, mikä on ystävien kanssa minää, mikä on perheen minää, mikä on mitäkin erillistä elämää, vaan mulle tää on kaikki tämmöistä ihanaa, isoa kakkua, jota tässä saa vielä elää, niin kauan kuin hengissä pysytään. Ja työ on erilaista. Työssä ollaan ehkä, mä laitan erilaisia, mutta mikä helpottaisi sitä, että se aika, mitä me työssä vietetään, joka on iso osa elämästä kaikille meille, joilla työtä on, niin että se olisi mahdollisimman miellyttävää, plus että mä pystyisin mahdollisimman parhaaseen lopputulokseen. Eli että mä pystyisin käyttämään kaiken sen ammattitaidon, mitä mulla on ja mitä koko ajan kertyy lisää, niin että se kukostaisi joka ikinen päivä.